lippusiimoja keräävät jo pois tällä. Tätä on hauskaa alattana viimeisenä. Yleensä karisee kaikki pois ja järkkäritkin on jo lippusiimoja keräilee. Purkuauto ajaa takana meidät kiinni. Toivottavasti nuo meidän valojen suuntaus on edes suurin piirtein. Sammuusti. On kyllä vaan. 10. 4, 3, 2, 1. Aja! Oikeelle lähtee. Vasenta vähän tiukempaa ehkä vaan. Ei oo. Keventää varmaan vähän se tossa. Ei keventää. Jolla on oikeeta. Vähän tiukempi oikee. Vasenta. Jatkuu suoraan vaan. Tuo ei lumisade ei saa. Minne tää menee? Oikein. Oikeeta vaan. 90 vasen ennakkomerkki. 90 vasen, tää on vähän vajainen niin jo. Nyt täytyy oikeesti sanoa, että ei kyllä näe oikeastaan niinku juuri mitään. En tiedä, pitäisikö sammuttaa ne keskimmäiset valot sit. Ei se. Suoraan vaan. Nyt lähtee vähän vasemmalle. Mennään se mitä nähdään. Niin, vasenta jatkuu oikeeta. Oikeeta. Nypyltä näyttäis menevän suoraan. Tuolta päästä lähtee vasemmalle. Onks tää peräti tiukempi? Oikee. Oikeelle menee tuolla. Ei näytä hirveen tiukalle, mutta keveen. Miusta näyttää? En tiedä. Oikee. Vasenta heti perään. Vasenta jatkuu. Sit oikee. Vähän pehmeitä sisällä. Oikee. Oikee. Vittuko lähti tonne vikaan linjalle. Hurja. Oikeeta jatkuu. Vähän tiukempaa. Vasen heti perään. Sitten on pitkää oikeeta ja heti perään vasenta. Siitä semmoista vähän... Sitten on 90 oikee ennakkomerkki. Ja 90 oikee. Ysikymppi vasen ennakkomerkki. Ja 90 vasen. Vittuko sammu tossa? No. Alas lähtee vähän vasemmalle tuonne noin ja... Sitten on pitkä oikee.
vähän tommoista töysiä. Vasemmalle taitaa lähteä tuolta. Maalin ennakkomerkki. Ja maali. Pikkuhän sakka mennä siihen risteykseen tulla, mutta... No onneksi ei, sille, onneksi ei tarvinnut ruveta starttailemaan sitä uudestaan. Niin, siellä just tumppas ykkösellä käyntiin. Vittu, nuo valot näyttää ihan naurettavalle. Kaksikymmentäkaksi sekuntia jäätiin tuolta. Vittu, että tällaisella lyhkällä pätkillä jäähän kyllä hyvin.